Huu ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä olen Janne Naakka ja mä olen täällä lomalla Nykissä 10 päivää ja tää on itse asiassa jo 9. päivä. Osa teistä ehkä on tullut sinne ruudun taakse mun YouTube-kanavalta ensimmäisen osan parista ja nyt on sitten toisen osan vuoro. Ja eiköhän lähdetä tsekkaamaan, millainen päivä tästä tulee. Nyt me ollaan matkalla aamupalalle tässä meidän hotellin lähettyvillä ja me ollaan menossa Dunkin Donutsiin, koska mä haluan ihan sikana, siellä on ihan sairaan hyvää jäälattea ja se on tosi iso, se iso jäälatte on niin mun pään kokonaan, se joku litran semmonen takki oikein. Täällä oikeesti kaikki on isompaa ja täällä on taas hirveästi ruuhkaa tähänkin aikaan. Okei, kello on kyllä 12. Tai mikä aamu, me herättiin tänään ihan sikamyöhään. Mentiin myöhään nukkuun. Niin mentiin joskus 2. Mutta päivä on melkein mennyt ohitse. Kiva tukka sulla. Ja älkää välittäkö tänään mun räjähtäneestä tukasta. Koska mä en mennä tänään semmoseen barbershoppiin leikkaa mun tukan. Niin sen takia mä en pesun jälkeen laittanut siihen mitään. Niin te saatte katsella nyt mun posahdusta hetken aikaa. Mitä sä sanoit? Mä haluan ihan järjettömän kokoisen karamell-jäälaten niin paljon, että mä niin hukun siihen, niin tulee hyökylaalta. Mä otettiin Valtterin kanssa nää joot mukaan ja nyt suunnataan vähän kiertelemään kauppoja, koska enää tähän jo huomenna päivän aikaa shoppailla sos. Ja mä en oo vielä käynyt Calvin Kleinilla enkä mikä toinen oli Nike. Ja ne on tärkeät, mitkä pitää käydä vielä tsekkaamassa. Ja mä haluaisin käydä myös Acnella tänään vielä. Vaikka mä ostin kyllä sieltä jotain takin, mutta mä haluan käydä siellä uudestaan tsekkaan, jos sieltä löytyisi tällä kertaa jotain muuta. Mä en tiedä kuuletteko te mitään, koska tässä mun takana niin kuin vahtaa tää Volga, mutta me eilen pongattiin, kun me oltiin iltakävelyllä, tällainen tosi kiva suihkulähde, niin tehtiin tähän nyt tällainen pieni breikki, pullaa ja parasta jäälattea. Me ollaan nyt tässä meidän hotellin lähettyvillä ja ollaan etsimässä kirjakauppaa, itse asiassa tuossa se onkin. Nimittäin mä haluaisin ostaa nyt mahdollisimman monta niin kuin tubettajan kirjoittamaa kirjaa, koska mun kesän tehtävänä on yrittää lukea ne kaikki, tai ainakin kaikki kiinnostavimmat, eli Conor Frantan ja Joelan kirjoja olisi ainakin kiva lukea. Katsotaan kuka täältä ainakin löytyi. Roisi vaan. Janne näyttää ihan tuolta. Ihan sairaan. Siis näyttäisin tältä. En näytä. Ja Valtteri kuvaa tässä siis samalla. Vlogi kuin läppä. Mä face-läppäsin nyt tän, mutta ei meissä kyllä ole samaa näköä. Vai mitä te ootte mieltä? Jee, me löydettiin se Conor Frantan kirja. Me käytiin kysyä tosta kassaa, että täällä ei siis oo kenenkään muun tubettajan kirjaa kuin Conor Frantan, mutta ei mua silleen haittaa, että täällä Joelan kirjaa, koska ei mua kyllä oikeastaan hirveästi kiinnosta. Sen kirja ei niinku millään pahalla kohtaan, mutta tai silleen mietin, että jos se olisi tää, niin mä voisin samalla ostaa sen ja lukea sen, mutta tää on niinku se, mikä mua ehdottomasti kiinnostaa. Se myyjä huijasi meitä. Näitä Valttereita me löydettiin. Tyler Oakley.
tultu tänne Nohon, Sohon, Nolitan alueelle. Mä meinaan aina sanoa Lolita. Tää on enemmän sit semmonen vähän niinku Helsingissä, jos miettii Kallioa ja Vallilaa. Niin tää on vähän niinku Manhattanin Kallio ja Vallila. Valtteri on ehkä menossa leikkaan sen hiuksensa, jos parturi on auki. Koska me löydettiin eilen ihan sairaan siistin näköinen parturi. Se oli jotenkin niin semmonen amerikkalainen, tai en tiedä millainen, ei se nyt amerikkalainen ollut, mutta semmonen hieno paikka, että on vaan miehiä töissä ja siis siellä leikataan parrat ja kaikki ja ajellaan ja näin. Valtterillakin on niin hurjasti partaa, että saa nähdä mitä sen parralle tehdään. Joo, Valtteri pelottaa myös parturia. Voi ei ollut Valtterille aikaa tälle päivälle, mutta huomiseksi on. Joten huomenna Valtteri saa uudet hiukset. Mutta nyt mä haluaisin ihan sikana mennä tonne jäätelöpaikkaan, mikä oli tossa heti vieressä, mutta Valtteri ilmeisesti käveli vaan sen ohi, joten mä en saa jäätelöä sieltä. Valtteri haluaa ruokaa eikä jäätelöä, mutta mun mielestä jäätelöäkin on ruokaa. Joo. Täytyy varmasti samaa mieltä vai mitä? Valtteri, näetkö sä tekin nyökkäs? Eikö teikin mielestä jäätelö ole oikeata ruokaa? Ei. Niet. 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 Tällä alueella on oikeesti ihan sikana hyviä kahviloita ja ravintoloita ja kaikkea. Ja mä olin jo kattonut meille valmiiksi tosi hienon ravintolan, missä on hyvää ruokaa. Ja arvatkaa mihin Valtteri haluaa kaikista paikoista mennä. Hei, nyt ei pidä syyttää mua. Taas ainut syyllinen, ei oo ketään mitä voisi syyttää. No tännepä tietenkin. No ihmiset kattoo sua. Mennään nyt vaan tänne sisälle. Hävettää ei ollut tarpeeksi mennä tämmöisellä alueella mäkkäriin. Nyt on virtaa shoppailulle. Tai oikeastaan mä haluaisin ehkä käydä yhdessä jäätelön paikkaa, jossa on vielä auki, koska on tästä matkan varrella. No, näyttää ihan sika hyvältä. Vai mitä, Valtteri? Valtteri on surullinen, koska meidän pallot meni väärinpäin. Koska Valtteri piti saada mansikkajäätelöä. Nyt Valtteri on surullinen, koska se tuli tähän mun, missä on nämä kaikki mun herkkutäytteet, eli näitä cashew-pähkinöitä ja tätä karamelkastiketta. Tää on ihan sika hyvää. Valtteri, mä keksin sulle. Sä voit tippaa siellä näitä pullia, mitä mulla on messissä. Mitä maistuu suklaattikattoa? Suklaajäätelöisiä vastaan kanelipulla. Parasta kaikki ikinä. Nyt tultiin Broadwaylle, missä on nämä kaikki kaupat, tai siis niin kuin hyvin suuri osa kaupoista. Sohon korkeudella ollaan. Eli tässä on aika paljon just näitä kaikkia Zaraa, Topmania, Levistä. Paljon kaikkia eri liikkeitä. money, baby. Siis mua vähän hävettää tää, kuinka väritön filtuja mä oon. Löytyy mustan hupparin. Jees. Mä oon kertonut jostain mun videoissa, että mä oon hankkimassa koiraa. Ja katsokaa, mä löysin myös täältä. Tässä olisi sit mun koiralle sopiva, koska se on varmaan tämän kokoinen. Joten
tekis mieli ottaa nyt jo mukaan, mutta ehkä ensin se koira ja sitten vasta tällainen huppari sille sitten. Mä en varmaan ikinä voi kyllästyä tähän kaupunkiin. Mä haluan oikeesti joskus asua täällä ja tuun asuun. Mä oon tehnyt lupauksen itselle, että 25-vuotiaahan mennessä mä asun täällä. Ennen mä täytän 25. Eli tässä on, mitä tässä on? 3 vuotta enää aikaa! Tässä tulee Valtteri paniikki. Tässä tulee paniikki. Valtteri kattaa urheiluvaatteita. Mua luonnollisesti ei kiinnosta. Joten mä tästä tällä välin esittelen mun päivän asuun. Eli valkoiset Nikit, mustat pillit, Leviksen paita ja siis mun uusi Agnen takki. Ja siis mun miesten käsilaukku täältä lennätisti, mun on pakko pitää tälleen. Miesten käsillä tärkeä korjaus. Eiks oo? Eikö tää jäi Frendeistä, kun yhdessä jaksossa oli kauhea juttu siitä, kun se yksi hankki käsilaukun. Sitten oli silleen, tää on miesten käsilaukku. Olisiko nää coolit? No niin, ihan coolit. Musta tuntuu, että shoppailut on nyt shoppailtu. Ja me lähdetään tältä päivältä, todellakin tältä päivältä. Ja me mennään hotellille vaan, jätetään meidän ehkä illallissuunnitelmat, koska kello on niin paljon, koska meillä venyi tää shoppailu vähän. Joten me mennään varmaan Hotlan suuntaan ja etsitään vähän jotain iltapalaa tässä matkan varrella. Tästä hotellille lähdettiin. Valtteri ja jonnekin tänne pyöriviin oviin. Täällä on siis kaikkialla tommosia pyöriviä ovia, jotka ei siis pyöri itsestään, vaan ne pitää aina silleen vetää tai työntää. Ne jotenkin niinku en tykkää. Mulla tekee mieli jotain ihanaa frappe, jäälatte räjäyttelyä vielä kun se on mahdollista. Okei, ei kahvia tähän aikaan, koska siitä mä nukkumaan vaan pompin joka suuntaan, joten niet. Toinen kerta samalle päivälle mäkkäris. Sitä on vaan nyt niin väsyy. Pitäis aloittaa pakkaaminen vielä iltasella ja sitten suunnataan takaisin Suomeen. Huomenna. Me tultiin nyt tänne hotellille ja tää päivä alkaa olla aika lailla nyt pulkassa. Millainen fiilis, Valtteri, sulla on tästä päivästä? Väsynyt, mutta superhyvä. Vähän samat fiilikset täälläkin. Tää on ollut erittäin kiireinen päivä. Oli tosi kivaa, että olitte seurailemassa meikäläisen päivää täällä Nykissä. Haluaisitko sä viettää samanlaisen päivän täällä tai jossain muualla ulkomailla? Me ostaisin Paagen.fi ja käy kertomassa, mikä saa sut tarttumaan tämmöiseen Paagenin pullopussiin. Tän kesän aikana arvotaan 10 000 euron Finmatkojen lahjakorttia sekä joka päivä tämmösiä Paagen-aiheisia palkintoja. Kyllä, joten linkki löytyy tuosta alta. Klikkaa siitä osallistumissivulle ja käy osallistumassa siellä. Ja kisaan voi siis osallistua joka päivä uudelleen. Me kuitataan ja kiitetään Valtterin kanssa.